Elite King, Elite King. Yada, yada, yada. Sä oot sekasin äijä. Mitä vittua täällä tapa? Jos Mago voittaa tän, niin en tiedä kyllä vittu. Mä en voittaa kuitenkin. Mitä? Kuka on vittu jumala? Mitä vittua? Näikö? Nois, toi oli hullu. Ai se kuollutkaan vielä. Mä menen sisään. Tulee sää ilma. Mä osuin siihen 105. Siinä... Vittu, mä en tiedä mikä toi on. Suoratuneessa se rakennus. Mä osuin siihen kumminkin 105. Where the fuck? Nice, hyvä kippo. No joo, ok. Kyllä, mut siinä ei oo paljon, siinä ei oo iso ero, se on kahti. 264! Juu! Juu. Saat parempia tilanteita haettua itseasiassa. Just tämmösiä. Tää jäi kyllä, tää on ihan solmussa. Nice. Jees. Mä en osaa rakentaa, vittu. Mitä muuta tarvitsee tehdä, kun peliä ympäri? Mä tarvisin se suppressat skaarit. Se on 2 HP, legit. Hä? Mä sain 2 killia! Niin sait. Mä sain yhdellä kudilla 2 killia! Ois kiva tietää miss. JK tää tulee taas. Oho! Dream! Saanko se? Pääskö kyyti? Mä en välillä mitkä crossa vielä aiemmin. Ootko tosissas? LOL! Easy. Nää tulee muhun nyt. Yksi jäi. Toinen jäi. Se on 2 downs. Mä rakennan. Joo, se on vikai. Ei vittu. Se on tässä mun vieressä. Niin, mihin tulee. Clutch. Iso Agli, se tuli tänne. Sillä on 1 HP. Mulla ei oo kutea, mulla ei oo vittu kutea. Tule. Ei luuta, ei luuta. Siellä mikään hengissä. Tuo please mulle kutea, Tulee. Droppa please. Nice. Sillä kaas toimii. Oh fuck. Blood counted. Nice. Easy. Yep.